vai ter um teto de vidro. Ai joo, tää on se mappi. Tässä on uuhoho. Se on 78 metriä. Mennään battle lobbyin. Toivottavasti mä löydän. Tossa. Tämän videon aiheena on mennä jokaiseen valttiin. Nyt mä meen. Koska miksei. Ja mä hitken maksimitsin teitten nyt. Tiedä mun kanava. Jos videos kestää ikuisuus se, niin se auttaa tosi paljon. Joo. Tee monipuolisia videoita. Niin te näette Fortniteissa, Minecraftissa, Minecraft Dungeonissa. Okei. Nää megasinuun. Mut nyt, what? Mä saan Assault Rifle ja Black. Tää on joku Halloween päivitys. Nyt patelellaan Minzaudin sidämöset. Ja sit se on vaan halunnut päivittää ja laittaa jo. Okei. Miettikää jos mä olisin päässyt. Eikö sun... Mennään nyt sitä vauhtiin. Kattokaa pro rakentaa, kattokaa. Mä oon pro rakentaa. What? Se ei rakentanut. What the fuck? Urtsen shotgun, mä oon vähän parempi. Bossi. Lopeta toi bossi. What? Mitä sinne vauhtiin pitää? Tää bossi! Mä sen tällä. Ai hyi! Mitä sä täällä teet oikeesti? Onks toi botti, joka yrittää? Nyt tuo tuo. Niin hakuu. Tää on nopea botti, hyvä. Ja ohoho! Täällähän sitä luuttia on! Hyyy, uusi leveli. Tää on joku huonoin ase, mikä tulee. Sitten mä lataan tän aseen. Joku R-stelio. What the fuck? Tuli kaks arkkua. What the fuck?
Ai, tässä on vielä yksi. Ah, ei täällä muuta. Mitäs täällä? Uusi lop saatu. Me, kaksi. Bam! Okei, minä valttiin seuraavaksi, kun me esitän. Tänne. Suotti. Etsitään auto. Etsitään nyt ainakin auto. Tuolla! Pitsa, pitsa! Vaikka mun poliis. Mä olin silleen, että mun poliis on ollut ehkä parempi mulle. Mutta siinä hän se tuli. Boostilla vaan heti, kattokaa. Oho, näittekö tuon? Toi oli aika cool kaikille. Aha, täällä ei voi hypätä mitään. Okei, okay, tälle mobolle pitää sanoa hei. Nyt mobo let mua. Pakoon! Yritkö saa ladata nähtää, missä on hiirellä nytte? Aa, shit! Se on kaukana. Kattokaa nyt 900. Kaksi avainta, okei. Okay. Tuolta valti, tuolta YouTubesta ei tule jotain. Noin mennään alas. Oliko se tää vai missä? Ai joo, tää lukee valti. Ja missä se valtti on, jos tässä onkin valtti? Kyllä mä tiedän, että täällä on, kun mä oon nää ajo täällä. Mä oon nähnyt, että joku on mennyt valttiin. Täällä. Kattokaa nyt! Kattokaa nyt! Kyllä täällä ei ollut mitään hyvää asetta. Ei anna mulle toi. Anna mitään. Haluu XP:tä näistä saada. Tästä on... anna nyt tää mulle tietenkin tälle. Ja tää. Okei, okay, meillä on loputtomasti jäämässä. Mennään. Whee! No me... Mä en edes tiennyt, että täällä on valtti, mutta me mentiin johonkin salaseen valttiin. Aha. Eli tuolla on sit tommonen valtti, mikä on auki, mistä tulee arkkuja. Mikä on aika hyvä. Aa, mä olisin tehnyt trickshotin tossa niinku. Pam! Ja sit se olis osunut, mut ei. Olis tää Maven autoshotta? Mä katsoin, että se olis ollut... Sark, tuut shot var. Ei se... Hyvä se aika nyt. Me ei kannata välittää näistä botteista. Me ei vaan heti siihen bossiin sellais... missä se on? Tälleen katsotaan. Suoraan vaan vahvasti vaan. Vahvasti vaan, vahvasti vaan. Se on vaan sitä päin jollain hyvällä. Katsotaan tää aset, tää aset. Itse aset tekee oikein paljon damagea. Mä kuolen, mä kuolen, mä kuolen. Mä olen pliin sulle nopeja. Come on. Tää se kieli käy. Bruh. Mitä voi olla mahdollista, että täällä ei oo missään Ooo, kultanen. No, tässä on hiiri. Okei, mä hiilaan äkkiä, niin... Joo. Kestää vähän aikaa se siilata näin. Ei auta. Tuomme ei. Niin botsi. Muistatko mitä sä teit mulle? Muistatko mitä sä teit mulle?
kato mitä mä nyt teen sulle. Niin. Ah! Mä ajattelen, että se oli joku pelaa. Mä pelasin tätä kombo muista. Se on joku. Mikä tämä on? Kompa tässä on G. No mulla on SMG, se on loputtomasti. Älä spämmää, ei kannata spämmätä. No, muuten sä viissaat, jos sä oot kaukana. Niin, niin kuin SMGllä. Tätä näitä vähän, nyt otetaan vähän pizzaa pitää. Toi missä on mun kännyyri. Sä, mitä hemputti? Se vitsi, se... Näyttäkö kuinka paljon damagea se vetti juuri? Eikä vaan syödä pizzaa. Ai joo. Se olisi ollut oikeassa pelissä hyvä, jos mä olisin saanut noita avaimia oikeassa pelissä. Mut on toi silti hyvä. Koska mä en osaa enää kääntyä. Sain hyvä tase, että... Lähetään. Otetaan nyt sillä aikaa tää S. Jotenkin me ladataan sillä aikaa. Jotenkin me ladataan kaikki. Lähetään. Mä noob! En tarvi enää. Okei, ei se kaatunut. Mä olisin lähtenyt kävellä, jos se olisi kaatunut. Kun täällä on tämä. Me voidaan mennä tästä lähtien. Ei me en mennyt kovin hyvin. Trickshot! What the f... What? Näittekö ton? Tapetaan nää bossit jokaisen valtis. Mä en tappanut sitä megasity, mut ei se haittaa. Tää Battle Lab on niinku silleen, että tää on silleen, että sä oot ainoastaan mitä sä voit pelata sun kaverin kanssa. Tää on niinku Battle Royale, elikkä niinku Battle. Niinku vaan, että sä oot yksin täällä. Ja no, sä voit pelata sun kavereitten kanssa. Siit, oikeesti kamerin. Ja se näki, mut se häks. Ota mulle explosivissa ja... Vai se pitää se. Mä ammun tohon nyt, niin sit se ampuu sen. Tuloa, mä aven auto shotgun. Ja jäti shotgun! Bossi! Sulla on pistoli, mikä ihmeen ase. Tämä on tää. Jelly bean. Yksi tähti. Missä se valtti on? Täällä. Joku täällä. Se on tosi speli. Oli oikeesti täällä se valtti. Mä vaan avannoi arkku, koska miksei? Ja wow. Kid Shockwave Launcher vai Kid Shotgun? Nää molemmat on kids. Mä otan tän tietenkin. Tämän tota. Siin on kuuks tää. Ja ei me voida unohtaa näitäkin. Vai me voida. Me tarvitaan vähän järeemmät aseet, elikkä etsitään kaikki hyvät aseet. Joku pois. Vaan lähdetään menee. Miksi tää rotkan on hyvä? Miksi siinä on vaan oikeat pelit, sitä ei voi minun mielestä laadaa tai jotain. Joo, mä oikein. Joo, tässä on.
Eli mitä nää häksää. Ei joo, that's aina hyvä. Okei, peli, älä aina mene hyvä. Get start, done. Get target, shotgun is on. Get out, Wait, watch everyone. Helppo päästä. Tänne syntyy välillä semmonen hyvä arkku ja väliin tämmönen. Me tarvitaan hyvät varusteet. Me tapellaan hyvä boss. Okay. Eli vedetään täyteen näin. Oh, mä lentin korkeen. Jos sä juokset ja hyppäät samaan aikaan, niin kattokaa tätä vauhtia, mitä sä teet. Tai ei sun tarvii edes hypätä, kattokaa. Mä hyppäsin, ottakaa nyt mä hyppäsin. Mä hyppäsin taas! No, sun kannattaa hypätä. Nyt mä hypän. Silti toi on hyvä, vaikka sä oot hyppä, kattokaa. Katsotaan, vaikka mä kävelen, niin kattokaa. Tai silti tosi hyvä. Mä suosittelen, että sä hyppäisit, niin sä pääsit pidemmälle. Juokse ja hyppää, niin sä pääsit pidemmälle. Mä muuten katsoa, mitä täällä on. Se oli täällä. Täällä on hyvää luuttia, En halu heittää mun Kids Charksot juttua. Mä unohan, että sen nimi on Kid Shockwave Launcher. Mä sanon sitä Kid Charger Shotgun. Täällä on niin monta niitä eri. Täällä on kaksi eri. What? Tää on aika hyvä tapa. Et sä, vaikka kattokaa, mä kävelen ja hyppään, niin silti mä pääsen. Tosi pitkälle. Vaikka mä en ees juokse, mä vaan hyppään, niin silti mä pääsen niinku, kattokaa nyt kuin nopeasti. Kattokaa nyt tätä vauhtia kuin nopeeta. Come on nyt, tää on ihan hyvä. Ja Rocket Rabbitillä vielä. Battle Labista toi Kids Charge Shotgun liikkumiseen, se on ihan liian hyvä. Ja... Tätä ei ole mitään hyvä. Oh, Sharp Tooth Shotgun. Anna tänne, se on mun mielestä parempi, mitä toi Maven auto. Mutta Sharp Tuut shotgun on mun mielestä paras shotgun. Niinku niistä. Sillä jotkut muut on parempi mun mielestä. Tää Kids Shockwave Launcher on ihan OP. Niinku kattokaa nyt. Kattokaa nyt tätä! No me lähdetään heti! Jou! Kattokaa, me ei koskettu edes veteen. Tää tulee vähän flopperia. Anna mulle vähän noita. Flopperit on aika hyviä ruokkoja. Mun kaverin mielestä on yksi parhaimmista, niin kyllä munkin mielestä on. No munkin mielestä on yksi parhaimmista ruuista. Niinku, mitä sä hiilaat. Niinku noista, niin jo. Et se on yksi parhaimmista hiilistä noista. Mennään tänne katolle. Sit sä haluut mennä täältä. Tänne. Pitää laittaa. Mene sinne. Meidän pitää tehdä boteen. Jos joku pelaaja tai botti järsyttää sua, niin tee noin sille. Sä vaan heität sen. Vetää muuten tääkin pois. Okei,
Vittu vyy! Mitä tää kyllä pohtii? Hyvä ärkytys. Oikeesti! Ota Get Started Hotgun! Niin. Tää on vähän parempaa muu. Botti... Au! Pettikö tätä bottia koskaan? Se ei saa olla noin hiiri. Pystin mä vihaan näitä. Mistä tätä bottia? Mene, please, mua ei kiinnosta. Rocket run. Väistö. Tilatkaa mun kanava. Äkkiä. 2 HP, 2 HP. Tykätkö pelissä Reikan vai Midas Drumgun? Kumman mä haluun? Tää volevat on mun lempiaseita. Aika otan näihin, koska ne on vähän lopiks. Vähän. Mut täältä ei tuu niinku mitään hiiliä. Niinku legit ei mitään hiiliä näistä tarvitse. Kun legit tämmönen vaan. Ai joo, mä en nähnyt tätä midmiksi vaan, sori. Sori vielä, kyllä mä nähnyt sitä vaan, hain mä nähnyt. Okei, kattokaa nyt. Mulla on täydet HP:t. Kattokaa mitä luuttia me saan. Me rikotaan noin tosta. Näin proot hiilaan, kattokaa. Tai näin proot rikkoo aina. Tälleen sitten pum. Sitten noin. Kumman mä oikeesti haluun? Midas Drumgun on niinku ihan OP. Chikatropis Reigan on... Mä otan Chikatropis Reigan tietenkin. Ei! Midas Drumgun! Mä lataan nää aseet tää hetki, elikkä lataa. Mä lataa. Tapoin sen bossin, mutta ei se tainnut ole mitään hyvää. Siin mulla on chikatupis. Mulla on chikatupis Reigan, nii! Ha! No näin. Se teki vaan 12 damagea, okei. Mä olisin ehkä ottanut sen Ramganin, koska mä... On tää silti ihan chika hyvä. Katsotaan nyt. No niin. Ei oo! Ei oo! What? What? Se shotgunnas mut! Ei ja shotgunnas! Ei jää. Mitä oli bossinen sieltä joutuma? Ottakaa vielä Rocket Run plus toi Six Charging Shotgun. Niinku jostain vuorelta on ihan oh my god. On ihan liian hyvä vaan. Ja jos sä löydät miljoonaa arkkuu, se on vähän leijani. Mä menetin mun avaimet, mä oon nyt tyhmää. Mä silti tapoin sen bossin sieltä. No mitä? Tapoin sitä naura hyvin. Tapoin tässä. Tää on hyvä loadout, tää ei oo ihan paras. Täältä sitten... No, tulee se vaikee. Tää olkaa valmiina näkin. Se toi däki mun. What the fuck? Mitä tossa tapahtuu? Eli sä meet tähän vaan tälleen. Sitten löytyy yleensä tämmöstä vaikka rokossa. Niin. Sä meet tässä vaan tälleen, kattokaa. Tänne sit tästä vaan tälleen, kattokaa ja boom. Sä oot valtissa. Tulee OP-boss. Okei, mä en ota enää Chikatropissa reikä, niin se on mun mielestä huono nytte. Kun niinku se tekee vaan 12 damagea. Mä ajattelin, että se teki joku 24 damagea. Sori Chikatropissa reikä, sä oot silti hyvä. What? Tää otti medmissin. What the? Siellä se on. Eiku on tää kräkähty! Kattokaa, tää ase on kräkähty. No mä en oo kräkähty aina. Jos siitä. Tää vähän
damage siitä, pikku bossi. Tuu ylös! Uskalla! Ahaa, mun on pakko tappaa tää, niin mä saan tän tehtävän tehtyä. Tai ei mulla mitään tehtävää, mutta niinku tän haasteen. Get sharks! Mene! Mun pitää lähteä! Et sä nää mua. Et sä oikeesti voi nähä mua! Pitää. Hyvä. Merkki pois! Jäkki! Hyvä! Näettekö voi läheltä on juonut oikeesti? Mitä veikkaatte, voitanko mä tuolla bossin vai kuolenko mä sillä? Mä veikkaan, että mä voitan sen. En mä tiedä miksi. Vaikka se on niin hyvä! Hyvä! Niin silti mä luulen, että mä voitan sen. What? Se näki mut ton läpi, what the? Oota se hetki, meet sinne! Test. Se pitää tehdä. Sit sä pääset tänne. Sä voit tappaa sen. Keino boy. Tää on oikeesti kräkä. Jos sä osut siihen monta kertaa, niin katsotaan. Tää on ihan kräkä tuo se. No, älä mene sen lähelle. Ei kannata mennä sen lähelle. Kattokaa tätä asetta, jos se on paikoillaan, jos se jumii. Kattokaa. Minkä mä haluun heittää? Mä haluun heittää... mun pitää heittää rokin. Vedetään hiiliä. Jelly bean. Nyt mennään. Boss! Sä luulet, että sä oot bossi, joka voi tulla tappaa mut. Niin. Mä oon bossi, sari kaikki, se on minä joukkari. Se on minä joukkari täällä perusopan koodin. Missä on täällä vielä valtti? Missä on vielä valtti? Täällä on missään. Mä olenkin käynyt kaikissa valteissa. Olenkin mä oon käynyt kaikissa. Kaikissa. Jos sä hyppäät täällä, niin sä pääsen noin korkealle. Elikkä pumpkin launcheri voi tehdä näin hirveästi. Ja vaan chikatsupis Reaganil vaan ja pum. Au! Täällä on aika huono. Chikatsupis Reagan voittaa. On a roll and dance. Ei tuolla on tommonen avainjuttu. Siellä pitää olla exotti. Jos siellä ei oo, niin mä oikeesti poistan Fortnitein. Legit poistan sen. Legit oikeesti poistan sen. Okei. Jos täällä ei oo, niin mä poistan Fortnitein. Mä poistan. Okei, en nyt oikeesti. Tää snapu on hyvä. Mun pitää mennä johonkin pelaamaan. Mennään johonkin muuhun pelaan siis. Hyvä, jos teillä on jotain. No, mennään tähän. Puhuttakaa hetki, mä tuun kohta takas. Mä oon takas. Kävi vessus. Obi on a bike Fortnite. Night! Kaikki se, koska Fortnite, eli se on night. Elikkä... Niin, tästä ei ole huono.
What? Se alku tästä. Me mennään heti boostiin vaan. Mä voin hyökätä, kattokaa. Okei, mennään. Ei se haittaa. Mä oon kräkätty! Oh my god! Ai joo, tossa puolella on toi. Mä oon kräkä! Syy! Näittykää mun peli! Kräkä! No way! Mä häksää. Mun pitää häksää. No, please! No! Mä tän 2000 pisteen. Tää on mahoton! Tää on oikeesti legit mahoton! Ei oo, otetaan et se menee ton. Ei! Hyvä! Yes! Pitää ottaa ton se. Miten mä en hyppää? Näkin mä hyppään. Mä vaan pidän mun hyppynappia pohjassa, että mä hyppään korkealle. LOL! Woo! Oh no! Mä tein backflip. Kiva kun mä oon noob. Au! What the frick? Ai joo, no pitää vähän uroihin pidepäin. Miksei? Wow! No! Se oli noin lähen, näittekö? Okei. Okei. Mitä hemputtia? Pelimuoto. Jos sä haluut olla hyvää pappua, nooo! Näittekö? Se oli yksi hyppy. Se vois tänne sinne hyppynappulaa. Hyppää! Sitä ei mukaan hyppyä. Jääkää suin! Mitä tekee haasteita? Battle. Normi battleen. Okei, mikä haaste aloittaa? Aloitetaan, että pelaan näppäimistöllä hiiren. Pelaan Zero Wood. Missä se on? Ai, se on tossa. Okei, eli tehdään vaikka haaste. Tehdään se yksi haaste. Mun pitää käyttää luuttia jarkuissa. Tehdään niin, tehdään vähän vaikeampi. Tehdään niin, että mun pitää löytää luuttia vain luonnosta. Tai sieltä ulkoota. Mikä on syntynyt vaan. Mä en saa avata mitään arkkui. Mä saan kyllä käyttää pelaajien luuttia. Ja mä saan ottaa hiiliä mukaan kyllä. Eli joo. Ja mä saan... Mä en saa mennä valttiin. Koska no en mä uskaltaiskaan, koska mä oon niin noob. Ja kuolisin sinne heti. Ai mitä? Kattokaa tätä. Kattokaa mun aimia. Kattokaa kuin hyvä tää aimi on. Mieti jos tulis pelaaja. Sit kattokaa. Tää on huono. Sitten kattokaa tälle. Sä et pidä pohjassa. Kattokaa. Se liikkuu ylöspäin. Kattokaa tälleen. Kannattaa tälleen. Mun kaveris kerto. Oh no! Mä kerron vähän juttuja, mitä mun kaveri on kertonut mulle. Niin, sitten tehtiin. Hyviä linkkejä. 360, oho. Missä?
missä on? Mä en mene ainakaan tonne, mikä tää on, Slappy Shores. Miks näin moni jo hyppää? Mä menen johonkin. Mä tiedän, Shattered Slaps. Sinne tulee paljon. Frenzy Wilds olis hyvä paikka myös. Tykkään sieltä, siitäkin. Jos te meette, kattokaa, ottakaa, kun pitää löytää se. Onks tää Shattered Slaps? On. Tää sen vieressä jostain olis semmonen. Missä? Täällä kattokaa tämmönen paikka, tämmönen. Mä saan ottaa, eiku, tehdään niin, että kyllä, että mä en saa ottaa mä en saa mennä valtteihin, eli... Eiku, täällä on se, ei, mä unohdin, että kun tää saa arkun. Nyt me saatiin kombaita SM... Kaks kombaita SMG. Tää on aika hyvä, vai mitä? Okei, hyvä alku! Tää on ainakin helpompaa, mitä se arkkuhaaste, koska no... Niitä arkkuja oli ihan mahdoton löytää. Ja se tuli vaan DMR koko ajan. Joka oli oikeesti ihan oikeesti ärsy. Sun pelaaja! What? Oh my god. Tää, mä sanoin, että tää haaste on vaikee, koska niinku... En mä voi löytää maasta mitään kultaista juttua, tai voin ehkä valtista jostain, mutta... Niin. Tuloin kruunu! No! Mä olisin saanut sen kruunun. Oikeesti. Mä en oo koskaan tappanut pelaajaa, kreeneillä on kruunu. Mä olisin voinut voittaa ton pelaajan, jos mä en olisi tehnyt tätä tyhmää haastetta. Miks toi kävelee? Nyt juoksee. Toi oikeesti ei hypi. Kannattaa hyppii, kun joku pelaaja voi vaan snipata sut heti. Kannattaa hyppii, kun niinku, jos sä juokset vaan ainoastaan ilman, että sä hypii, niinku, joku pelaaja voi vaan snipata sut helppo. Tai jollain ampuu. Tää pelaa dumb. Oh, scope the burst or something. Tää linna on vaan, missä voi tapella. Okei, okay. Et jää pelaa. Toi oli linnas äsken, mut tuolla ei voi tappaa, elikkään. Ai, siellä meni pelaaja. Mun pitää mennä tappaan sen. Tää on uusi battle. Okei. Puole. Miten se on noin? Miten se on noin paljon HP:ta? Ei, se lähti. Mä olisin halunnut tappaa sitä. Okei, minne mennään? Ei mennä ainakaan tonne, kun tuolla, tonne, mikä tämä oli. No, tähän Shattered läpi. Mä olisin halunnut mennä kyllä valttiin, mutta kun se on niin vaarallinen. Mä oon niin mennä. What do you say? Mennään tänne paikkaan, mennään tänne. Mä mennään tähän paikkaan, toivottavasti tänne. Joo, ei näkyy laji. Sas. Mä oon vähän sas. Ei näy pelaajia. Mut eihän tää näy vaan. Pam. Saanko mä käyttää NPC:tä? Saan, okei. Mä saan käyttää, tehän nyt. Ei miksi mä... Mä olisin vähän niinku tavallaan halunnut hypätystä tavallaan. Joo, me saatiin hyvä pistoli. Kukaan ei oo ollut täällä ja täällä on tämmönen huono. Okei, ei tää kovin huono. Ja näitä shockwave-juttuja. No hyvin, täällä on pelaaja. Joo. Mistä äijä ampuu? Mistä se oikeesti ampuu? Tuolta. Lät pakoon, niin mä tiedän, että sä pelkäät.
saatana. Hyvä, 35. 35 taas. Okei. Okay. No. Mennään sen luokse. No. Give me that. Give me that. What are you doing, you idiot? You noob. And you are so bad. Okay. Mä saan käyttää kyllä muitten pelaajien lootia. Eli joo, mä oon sallittu ottaa niitä, jos mä en saanu, jos mä sanon, että mä en saa, niin kyllä mä saan, kyllä mä saan. Mä heitän tän pistoolin pois, en mä nyt sitä. Mä en tykkää pistooleissa, jos haluatte tietää. Jos te ootte mun peli, niin täällä on ilmanen pistooli. Please, oli kiiä. Me voidaan rerollata kullalle. Oh my god. Yritetään löytää jotain hyvää. Please, peli. Ai! Ai. Ei. Käytä mun kaikki kullat tähän. Jos mä saisin sen, niin... Oh my god. Mä käytän 1500. Vielä on yksi. Eikö vielä yksi? Vielä yksi, vielä yksi. Oh, yes! Kaksi avainta, kaksi avainta. Tomma halusin, tomma halusin. Eikö ei! Mä en saanut avata. Mä unohin. Ah joo, ei haittaa, ei haittaa. En mä ota mitään. Mä sain kaksi avainta. Mä saan käyttää kyllä noitten avainten juttui. Mut mä saan avata ne arku, mut mä saan ottaa vaan luoteja. Vaan luoteja, mitä muuta kuin luoteja, okei? Okay? Hyvä idea. Täällä ois exotic, niin... Bam, tikka, bukka, mä oon tapamaton. Oh my god, oh my god. Mun on pakko mennä ohjaimella. Mun on ihan pakko. Jos mä häviin, niin oikein. Tää haaste on hyvä, tää haaste on hyvä, tää haaste on hyvä. Saan käyttää luutaa. Aa, se on niin kommun. Mä saan käyttää arkku, jos jotkut toiset pelaat on avannut sen. Tää tyypäl mun mielestä joo, se saa nää tämmöset. Ja hiili, okei, kiva. Täällä oli se valtti mun mielestä. Ellei joku ei oo. Okay. Ei tää huijaus, että mä meen näppäin, eikö siis tälle ohjaimelle. Mä sain kaksi avainta, niin tää on häkätty. Vai mitä? What? Mä käytin mun witchbrook. Anna näitä, anna noita pitää. Kuten noin. Mä kattoon se valttipaikka. Missä se oli? Voinko mä riirollata vähän aikaa voin? Niin se on joku hyvä. Pitää Chuck Splash, okei hyvä. Teetään nää Chuck Splash, että on. Okei, täällä, oliks täällä se valtti? Ei täällä taida olla, vai mitä? Oliks se täällä ihan varmana? Ei. Lähetään nyt tällä. Mitäs, mennään mekasityyn, kun meillä on nyt tämmönen. Niinku, exotic. Okei, exotic. Hyvä, mä sain tuon augmentin. Mä käytin aika paljon kultaa kyllä. Mä saan niinku aina lisää. Niinku, mua ei kiinnosta kultaa paljon. Se kultaa on aika kivaa kyllä. Tuolla on mäsi. Aa, se on hiiliin. Oh my! Älä please pelaaja! Snipaan sut! Okei, nyt lähetään noita! Luuta! Mene! What? Se hacker! Se ei löydä mua, jos me menen tänne, kattokaa. Jos se saa mun eksoottisen! Tulee! Oikeesti! Okay.
Tää on niin vaarallinen paikka, enkä mä haluis olla tää. Mun on pakko olla tää hetki. Koska mun pitää vähän hiilata. Mä saan ottaa hiilei arkusta. Tehääks niin? Joo, tehdään niin. Mä yritän saada vaan sieltä. 25 kultaa. Täällä on jo 800. Kato, me saadaan ottaa hiiliä. Okei, medkit, en mä tuo. Mä tykkään, alan tykkää medmissistä enemmän. Sanon, että täällä on sieltä. Okei, no, toi on splash. Ei, mä en käytä mun kultaa, en todella. Arkku. Tää ei oo epää, koska muuten mä... Mitä noobi? Näyttäkö nyt, mä vaan tuhosin sen. Mä saan ottaa kyllä lootia toisilta pelaajilta. Randomia itse. Mikä tää? Tää on aina jotain ihan roskaa, oikeesti. Mitä tää tyyppä myy meille? Se onkin hyvin mennyt tää peli. Okei, no ei se oo kovin hyvin, mutta niinku... No. Se myy ihan roskaa, mulla on jo parempi. Ja sieltä se... Anna mulle nyt vähän tota. Meen kyykkyyn, niin jos joku tulee, niin se ei näe mulla. Ja bum! Takas täyteen. Ja me saadaan paljon luoteja. Otetaan vaan kaikki luodit, koska ne on... Miksei? Koska meillä on kaikki aseet pelissä. Kato, mä avaan nää arkut silti. Sä saat 5 arkkuu. Sä saat XP. Ai joka arkku sä saat XP. Mennätään tästä vaan sisään tälleen. Kukaan ei oo ostanut näitä, niin mulla on ilmassa jarkku. Täällä on 27 pelaa. Miten mä en tajunnut? Voikohan mä voittaa? En ihan, mutta jos mä pääsen 10 pelaajaan, tai jos mä, niku, mä en saa ottaa combat kenille tuolta, niin mitä luutti. Mut jos mä voitan tän, tai jos mä oon alle 15, niin mä oon paras. Jos mä oon alle 15, niin tää haaste on hyvä. Niinku mä yritän silti täysiä. Snaippereille saa 2 ammusta. Toihan on ihan OP. Mulla on vaan 1 luoti tässä enää, niin... Mitenköhän mä missasin siihen pelaajaan, siihen häkkeriin? Tulekin häkker. Tuossa on täyden... Ai joo. Mä en tiedä mitä tuot saa. Mennään sinne kattoon. 110! Okei, mennään nyt sinne vaan. Tuon laaman juoksi. Koska nyt! Se on siellä pomppimassa. Ja... Puole! Kattokaa nyt tätä. Tää tuli tätä OP:ta splashia. Saan 2 luotia tähän snipuun. Mulla on 6 super slap splashia. Ja niillä on kuulkaa 7 tähteä. Niinku what? Mä ajattelen, että 6 on maksimitähtä. 7! Toihan on kräkää! Sitten hyvä. Mä haluisin päivittää tätä. Jos mä olisin, no minä, niin mä en päivitä. Koska no, mä menetän kultaa ja mulla on niinku legit. No, kultaan aika vähän. Mikä tää on? Mikä tää? Ah, mä tarvin 3 tommosta. Mä nyt muista enää miltä toi. Tää splash. Slap splash, super slap splashilla on 7 tähteä, tuu näyttää inseiniltä.
Mä haluaisin laittaa tähän tuohon, mutta en mä osaa. Hei, mä pääsen alle 15. Ehkä. What? Miten tää haaste on näin hyvää? Ei mennä saarelle. Sieltä mä en saa ottaa luuttia. Mä en saa ottaa lipua, jota luuttiin. Ja tuollahan on lippu. Mikä arkuista niin joo. Super Slap Splash antaa sulle tosi paljon hiiliä. On tappelu. Tappelu. Yes! 15! Let's go, mä oon paras. Siis mä heitän, no mitä? Voinko mä olla alle 10? Jos mä oon alle 10, mä oon insane! Mä oon kräkätty! Jos mä pääsin alle 10, mä oon kräkätty. Ouu! Oh! Mitä siitä on? Siitä mä oon siitä aukoista. Mä lähtisin jo pakoon. Oikeesti. Mä en voinut ampua, kun toi tyhmä puu oli mun edessä. Ja sit se ei ottanut mitään damagea musta. Oikeesti. Se oli oikeesti mennyt hyvin, mutta kun sit sinne pitää tulla häkkeri. Oikeesti. Tää peli on ihan paska. Oikeesti. Mennään johonkin muuhun. Niinku toi oikeesti häksää, kun se ei ottaa mitään damagea. Tää tyhmä Mr. Beast. Mr. Beast on oikeesti, se tekee ihan huonoja videoita, kun niinku, kuka haluu kattoo semmoista, kun se vaan on silleen, se tubettaa, meillä on 200 miljoonaa. Oikeesti, se on joku, sillä ei oo edes biljoonaa euroa. Se on oikeesti ihan köyhä. 150 miljoonaa vaan. No, niinku, mä tiedän jonkun, millä oli 3 triljoonaa euroa. Niinku, jollain oli 3 triljoonaa euroa. Miks sä peli lagaa? Hei! Peli! No, tää näyttää aika huono, kun en mä tykkää. Täällä Mika. 7/11. Mikä tää nyt on? Kuka laittaa tän nimeksi 7/11? Tää on ihan huono. Niin. Mikä tää menee? Mitä tää oikeesti on? Mä menen, mitä? Miks mä menen mun kaikki kullat? Peli! Miten siitä voi menettää niinku 1000 kultaa, jos sä kuolet? Ja nyt mä en nää mukaan. Okei, mut ketä kiinnostaa? Matchmaking noob. Mä haluan olla nelonen. Mitä? Tää peli oikeesti tappaa mut. Miks mä? Mikä tää nyt on? Tää on huono. Ei täs pitäis kerätä rahaa. Mitä täs edes pitäis tehdä? 7500 kolikko. Tää näyttää ihan rumalta. Ku mitä mun pitäis tehdä? Niinku, täällä on joku tämmönen, mut mitä nää nyt hyödyttää mua? Kattokaa nyt, mulla on 0. Ja mä voin heittää ne pois. Niin. Ja niinku, mitä mun pitäis tehdä täällä? Tää peli on skämmeri. Trollsa! Älä ala!
Oikeesti peli, älä ala tommosta trollshoppia laittamaan, kun minne mä nyt sitäkin vaan. Mitä täällä? Anna nyt se! Oikeesti! Mitä tässä on nyt hyötyä? Ei tässä edes voi tehdä mitään. Kattokaa nyt. Ei voi tehdä mitään. Tässä ei voi päivittää. Kuinka monta kultaa? Aa joo, nyt. Kuinka paljon toi on? En mä näe! 250. Oikeesti, tää on hidas. Mä olisin voinut tehdä enemmän rahaa vaikka mun nukkuessa. Mä olisin voinut laittaa tää yöksi, niin mä saan joku yhden vaan. Oikeesti. Oikeesti, tää skämmää! 28 niinku 8 sekuntia. 45, mitä tässä pitää tehdä? Aa, tää on tämmönen huono. Jesse, mut niinku, miksi tää antaa näin hitaasti mulle rahaa? Niinku, mä saan jokaisen niinku joku 100 euroa, niinku 1000, niinku, melkein joku 10, niinku 1000 euroa sekunnissa. Tai, no, 100, tai niin. Ja tässä on niinku ihan surkea määrä. Luuleeks tää peli, että mä ostan noin kalle? Tänne yläkertaan ei joku voisi. Oikeesti hyppää. Ja nyt mä en pääse mukaan pois. Ei joo. Maksaa 500 kolikkoa. Skämmääjä. Haluan tehdä tän. Se maksaa 450. Ei se oo kovin paljon. Onko meidän pitää löytyä joku kananmuna täältä? Täällä on joku trollikauppa. Ketä kiinnostaa? Minä joku tarvis trollikauppaa niinku oikeesti. Kun ei siinä oo mitään hyötyä edes. Näin. Nyt me saadaan tää. Se on tuo näin pienen. Kaksi autoa. Oli edes mun hiiriä jumiin. Miks mun ohjaan on noin kaukana? What? Tänne yläkertaan vielä saada. Miks tänne yläkertaan ei voi vielä saada mitään? Mä kerran joutumaan. Mikä on halvin? 450. 300. Mä haluun katon, joo, 300 euroa. Legit, mä sain niinku, noin vähän. Kuinka paljon toi maksaa? 400 euroa valoihin ja tää kattokin näyttää ihan rumalta. Niinku tää se näyttää hienoa, mut sit kun te menette alas, niin... Tää on legit huonoin. Minä nyt etsii sen kananmuna, niin mä saan 7500. Oikeesti, Toni, miksi tää peli pitää tehdä näin iso? Kuinka kaukana toi on? Kattokaa! Et anna mun laittaa merkki. Mulla on 400 kolikkoa. On tää aika hyvä kyllä. Joo. Eli jos sä löydät tän, niin laita sen vähän tälle. On tää kyllä aika hyvä mun mielestä. Kun en mä tiennyt.
että on niinku tämmönen. No mä tiedän miten saa kolikoita. Niin. Niin joo. Ja mä haluan ostaa tän, mua ei kiinnosta 500 kolikkoa pois. 800 ei kiinnosta. On oikeesti tosi hyvä, mä saan niinku noin monta kolikkoa. Mä haluan noin valot. 400 euroa. Uff. Mitä ottaa ikuisuus? Mitä? Onks 10 sekuntia näin nopee? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mitä? Mene. 1, 2, 3, 4, 5. What? Se oli 5 sekuntia. Isäkeli, nää valot on näin huo. Ei ihan sama. 300. Niinku ikkunoihin. Niinku 300 niinku euroa ikkunoihin. Ketä kiinnostaa? Sä voisit itsekin rakentaa. Kuma mä haluaisis mä 450 euroa. Backroom. Et oo tosissa, ei tää mikä backroom. Täällä peli laittaa tälle backroom. What, en mä edes näe sitä. Tää oikeesti, miettikää jos tuolla olisi yhtäkkiä joku silleen pop. Miettikää, jos mä nyt joskus kävelisin tänne täällä ja sit siellä olisi joku. Mikä tää on? En mä halua tätä pelata. Tää oikeesti, jos sieltä oikeesti joku tulee. Joku. Hirviö vaikka, joku pelaa. Joku oikeesti. Mikä olis parempi? Tää on niin huono. Kaivo. Mitä? Ei Skyblock kirjoiteta noin. Se on Skyblock. Ei Skyblock kirjoiteta Skybox, kun se on Skyblock. Kun ei tää osaa kirjoittaa. Tää oikeesti. Oikee, mä en voi edes painaa readyä. Mitä leipää? Mikä nää nyt aseet on? Nää aseet on ihan roski. Ai nyt mä saan mukaan mania. Mä saan mukaan rakennusta. No, nyt mun pitää olla hyvin minne mä rakennan, niin mä käytä kaikki. Nyt saadaan vähän puuta. What? Tää peli oikeesti. Mitä sulla on mikään kauhupeli, missä tulee yhtäkkiä? Ja joo, kyllä tässä saa vähän puutakin, joo. Tää peli on ihan tyhmä. Oikeesti! Älä yhtäkkiä laita niitä sinne meidän taakse. Oikeesti. Mitä peli vaan yhtäkkiä laittaa ne mun taas? Läpäällä vaan sille. Oikeesti, anna se puu tähän. Mikä tää nää puut? Mä haluun vähän luuttia. Kuulkaa, kattokaa nyt mikä muu.
tili. Niin lopettaa. Nyt oikeesti kuolkaa. Viibaksi. Minä mun pitäisi mennä tänne? Oikeesti! Aina! Tää peli on huono. Tää aina synnyttää tänne jotkut zombit heti mun perä. Tulee mukaan ennen. Nyt! Senkin! Oikeesti! Älä lataa ku ammuu. Se laiva on tuolla. Kun laivat saa päivityksen. En mä tätä huonoa halua. Mulla on enää näin vähän... Oikeesti, mulla on oikeesti tosi vähän luoteja. Kattokaa nytte. Mun pitää käyttää tätä huonoa. Mun on pakko mennä kaivamaan tätä luoteja. Nyt! Oikeesti! Mikä tää? Mikä tää? Mikä tää? Anna nyt! Mä haluun heittää tää. Mä sain nyt vähän luoteja. Mä klikkaan eetä, eikä se tee. Täällä. Muna. Okei. Oi kiis. Tyhmä peli. Tää on tänne näitä tyhmiä ötökkä. Kattokaa nyt! Haluatteko granaatilla päähän? Niin. Oikeesti, mulla ei oo ammuksia. Näin, niin mä saan lisää ammuksia. Kuole! Idiotit. Te ihan botteja. Kattokaa! Pitää saada 1000 kolikkoja, ainakin luot. Näitä... Mä en saa luoteja. Kattokaa nyt. No, tommosia luoteja, mut en mä nyt noita. Näitä, ei. Kattokaa mikä mulla on muuten. Mä unohdin, että tää on kräkä. Mä nyt jonkun näistä on. Mä sain yhden ammuksen, 6 ammuksia. Mä oon vähän parempi mitä. Voi rauhassa koskaan kaivaa. Oikeesti. Kattokaa nyt, en mä voi koskaan rauhassa kaivaa jotain. Mitäs tii? Mulla ei oo ammusta! Niin, haluatteko tästä? Mä oon vähän parempi. Sataa. Elää! Niko! Elää oikeesti. Mä korjata toi. Nyt peli! Mä oon tosi... Kuolee! Kai vaan. What? Mitä? Mitä mä sain 100 kolikkoa? Oikees, sitä peli synnyttää näitä idiootteja, botteja, zombeja, mitä ne ikinä onkaan. Tukaa nyt, mä en voi edes ampua tota. Niinku tää pitäis kehtää ikuisuus ladata. Tämä toimi.
niinku maasta. Okei, minne mä nyt meen? Ei täällä mitään muuta. Miks mä maksaa näin paljon? Se ette pääse tänne. Ottakaa siitä! Ottakaa siitä liikaa. Kuulitte, että te olette hyviä. Niin. Nyt taitaa olla jouskari vähän parempi. Oh my... 800 kolia. Kiit! Kuole, kuole. Moikki. God, tää oli huono. Fäkki! Älä me jo, älä me jo, älä me jo, älä me jo, ei me jo, ei jo, ei jo, ei jo, oh, what the fuck? Eikä kiva peli, mutta kun tää on niin kiva varmaan, kun tää on Taimuun. Mä oon robotte. Mä menen robottaikuuniin. Koska mä oon robotte. Ei kun mä oon robotte. Eikö mä oon robotti? Telaa mun kättä. Hei, onks sulla jotain sanottavaa? Tilaa Jouskarin kanava, okei, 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 joo, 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 tilatkaa, tilatkaa. Okei, minä mä meen tänne. Mitä? Miten se on kultaa? Menettää. Mä en tiennyt vaan, että ku... Et noi... menee. Tää kulta ei oo. Okei, tää on hyvä, tää on hyvä. Paljon päivitys maksaa tohon. No. Mikä tää on? Minä muka tarvin pistoolia, jos täällä ei oo hirviöitä. No täällähän se mulla ei mitään. Jaa, minä oon. Ostetaan tämä. Pitää klikata niistä, mä voin vaan mennä niitten päältä, mikä on huono. 150 kultaa. Tää on ihan sikana. Kuka haluu vähän juttu, että saa totteluun? Oikeesti, mitä tää robotti auttaa? Miten päästä level 100? Space to mental! Yes! Mun pitää päivittää tota. My god. 40 sekuntia. Mitä tää on? Kultaa mitään. Tää on kultaa, mä saan 2 kultaa. Ai. Mitä? Mitä?
pitää pohjois. Mitä mä vaan, miks näin? Et sä pääse tänne sitten luusiin. Luusengiri. Joo, mulla ei oo ammu sota. No, no, no. 150 kultaa. Voi paljon päivitys maksaa! Ei tää aina päivittää! Voi päivittää. Tää sitä? Ei on! Anna vähän noita. Vähän kuule pistoolissa luot. On tää nyt. Pretty level 1. Mitä? Dun. Mitäs me mennään tähän? Ei se kaiva auki. Uikki! Mitä takaa? Ai joo, aina kun mä kaivan, niin noi tulee mannettu. Tää on hauska kyllä, niin kannattaa pelata tätä. Kattokaa nyt tätä. Tää vaan päivittää sun pop. Ja, ja robottia. Oh my god. Tota kultaa. No, on paljon. Tarvii 700 kultaa, niin farmataan vähän näitä. Me saadaan XP:tä. Kyllä sä saat vähän XP:tä näistä. Joo, kattokaa. Okei. Okay. Oh no! Mitäs? Ah, 300 kultaa. Aha, mä oon niin sokea. Onneksi mä tiedän, että nää on sniipulla. Kattokaa, mä oon hyvä sniipulla. Niin uskallatteko tulla? Niin et usko. Ja sniipu. 275 damage. Näihin posteihin tää on tosi OP, kun kattokaa nytte. Noin monta XP:tä. Kum. Kum. Ja sit mä voin mennä tähän. Sitten alkaa spämmää, kattokaa. Ja sit mä voin alkaa vaan tälle ja pum. Ja pum. No easy, no easy. 20 kultaa sekunnissa on häkätty. 2500 kultaa. Mä haluisin, minkä mä haluisin näitä? SMG tietty. Mulla on SMG tämmönen. Mä haluisin pump. Pumpi vielä noin. Pump shotgunin vielä. Mennään vähän näyttää. Mä astin vahingossa ton snipun, kun en mä nähnyt, että se lähtee kolme. Kattokaa niinku, tällä snipulla tekee yhden iskun. Se tappaa. Se on parempi kuin tää pump shotgun. Kattokaa. Kato. Pum, puhalla. Yhden iskun. Kattokaa nyt kuin easy tää on. Tää lataa ihan sikanopee. Se on GG näille. Noniin, tulkaa tulkaa. Ette uskalla. Minä kun SMG on oikeesti ihan liian hyvä. Kattokaa nyt. Kattokaa nyt. Kattokaa. Sitten vielä nää on ihan liian OP. Ot, mä en voi mennä, mä en voi mennä. Ihmettelenkin.
No mulla on 7 luota. Okei, sorry. Niinku sä saat pää. What? I miss. Saat päähän. Mä oon sinne. Kuolkaa. XP-tä. Eli kannattaa kerätä muuten luotei myös. 3000! Mä olin vaan silleen, ei mitään, tää on aika vähän jo. 50 kultaa sekunnissa. Ihan liian ope. Ihan liian. Tää sitä. Ei, tää on se mihin menee toihin. On niin noin. Tää on tähän. Tää on snipuun. Noin, nyt ne on hyvin. Ja ladataan vaan nää tälle ja... Ja vaan ladataan. Ei, oletko tullut? Niin se tulee ekat pikku pelaajat. Otit! Aa, sä vähän suutuit. Ei oo, ei haittaa. Voidaan taas nipata toi yksi vuotta. Ei haittaa. Pis. Voidaan taas nipata toi yksi. Voidaan yrittää no-scopata tää. Easy. Ottakaa mä no-scopaan tää. No-scope. Ilman aimi. Oliks toi no-scope? Mun mielestä toi oli se. Tiedä miten voi tehdä sen. Joo, mä ammuin niinku ylös ja sitten. Kattokaa mun rahaa. Ou. Mitä nää tekee? What? The fu- Ja mitä mä voin päivittää? Ei mä voi päivittää enää. Mä oon voittanut tän pelin. Tänkin mä voitin tän pelin. Mitä? Sitä se ei voi päivittää. Tää on tyllysää. En mä nyt enää jaksa tehdä mitään. Eli mitä mä nyt enää teen? Se on niinku, en mä saa päivitettyä. Kattokaa nytte. En mä saa päivitettyä mitään, kattokaa. Eiku, töitte. Mä en nähdä. Oh my god. Nyt mä saan päivitettyä täällä jotain. Tämmönen. Kuinka paljon se maksaa? 500 kulta. Chucks cannon. Okei, se vetää 2 tommosta. Koitan, ottakaa. Toi tekee mun damagee, toi yks potti. Hyvä, kattokaa. Voi vaan tehdä näin ja... Oho, ei näin. Täällä. What? Kattokaa nyt näitä. X11. Mä rikoin tän peli oikeesti. Niinku legit mä rikoin. Ai baby. Tässä kestää ikuisuus. Mä heitän tän pois. Tää on silti hyvin. Joo. Ostetaan nyt tää maksimille. Oikeesti tää on vieläkin. 4000. Okei, peli. Se on GG. Kattokaa mitä hyvää.
kahdessa sekunnissa mä saan tota noin niin 100, elikkä kyke. Kyke. Good game, good game. Game. Se kun ne tulee, mä vaalan se, et iskään. Ja sehän ne tulee ja... Kattokaa. Kattokaa nyt tätä, kattokaa. Kattokaa, kattokaa. Kattokaa nyt. Tiedättekö sen jutun, sen musiikin, se Smurfkat? Sen We live, we love, we lie, pam pam Tiedättekö te sen? Koska niinku sen, kuka on tehnyt sen biisin, sillä on 45 miljoonaa tilaajaa melkein. Sen nimi on Alan Walker. Alan Walker. Mä varmaan tiedät sä vai mitä? Mä tiedän. Se on aika suosittu. Kirjoitin se Alan Walker Smurfcat. Sit siellä löytyy se Smurfcat. Tai sit sä kirjoitat vaan Smurfcat Music 1. Tai no. Jos sä haluut sen vaikka yhdelle tunnille tai kuinka pitkään sä haluut. Mä oikeesti joskus en saada tän päihdettyä. Kun ehkä mä saisin niinku enemmän mania, koska no mä saan niin vähän mania. No, kyllä mä saan aika paljon, mutta kun niinku toi ei oo tarpeeksi. Mä tappaa vähän näitä botteja. Oh my! Se on GG, se on GG. Se on GG, se on GG. Katsokaa 14 tonnia. Se on nyt GG. Se on maksimi. Se on nyt GG, mä en tälle tehdä. Ja nyt mä voin päivittää sitä. 3000! Noin vähän. 4000 aika vähän. Aika vähän maksaa, jos mä vaan ostan, kattokaa niinku legit tälleen. Kattokaa. Mä oon taas 1000. Legit mulla on 7000. 6000. Milloin mä voin päivittää tota johonkin 100 kuupaan sen? Joo, kattokaa tää. We live, we love, we lie. Pa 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 pa. Mä olin Janrika Aas. Minä olen Rian Rikas. Aaaaaa! We live, we love, we are. Se on GG, 8 tonnia. Ja nyt GG vähän niinku 10 tonnia. Nyt mä voin pää 15 000. 15 Se on niinku oikeesti loput. Okei, mulla on jo 5 tonnia. Mä näin tappaa näitä, koska no... Mulla on rahaa. Ja näin saa hyvin rahaa, en mä tiedä kuinka monta pitää noin. Rikkaa ne. Ja noista... Tää on aika paljon XP-tä sitten. Noista... Kieltä sitten. Tai näin. En tiedä, onks löydyt kieltä sitten. Saa, et ammu päähän, tekee 110, aika hyvä. Kannattaa ampua päähän, niin kun saat sä teit enemmän. Saa mut snipul päähän, niin teit enemmän damagee. Ja mun mielestä se on myös shotgunilla. Et jos saa mut päähän, tekee enemmän. Niin. Että ampuu sit päähän aina. Sä saat yhden shotin. Mulla on 14. Eiku,
rahaa, mulla on vaan 7000. Terveellä täällä, että mä voin rakentaa. Voin oikeesti legittää. Voin oikeesti legittää. Voin rakentaa. Mä en legit oikeesti voi rakentaa. Mä teen, kun mä voin myydä noin 10 000 euroa. Eikäs mulla ole se 15. 20 tonnia. Se on 200 kultaa sekunnissa. Oikeesti peli, et sä voi olla näin. Voi laittaa näin paljon. Et sä voi laittaa nyt noin vähän. Katsotaan nyt tätä. Tätä takseita näistä ja paljon rahaa. Katsotaan nyt. Katsotaan nyt tässä mun movie, katsotaan. Kattokaa, kattokaa, tää on ihan liian hyvä. Okei, GG:llä poteille vähän. Koska... mä menen pois, mä menen beissiin. Yes, yes, yes. Mä oon tosi lähellä, kattokaa kuin lähellä mä oon, kattokaa. Yes! 200 kultaa sekunnissa. GG. Liian hyvä, liian hyvä. Kattokaa mun kultaa, kattokaa mun kultaa. Kattokaa kuin nopea mä saan kultaa. Mun legit oikein. Kattokaa mun kultaa, kattokaa mun kultaa, kattokaa mun kultaa nyt, kattokaa. Kattokaa mun kultaa, kattokaa mun kultaa, kattokaa. Legit 10 000. Tekaa kuin hitaasti se menee nyt tolle. On tuo aika nopea. 12 tonnia. Tää peli voi olla tosi isän. Mulla ei oo kristalleja. Sitten mä saan kristalleja, eli kristalleja. Mä kai päivittää tuota paljon. Joo. Milloin mä saan kristalleja? Milloin mä voin päivittää? Oikeesti. No mä voin päivittää sitä. Niinku jotain toista. Niinku tota robotti. Mulla on tääkin maksimilla. Niinku yhden ehkä saa tai kaksi. Mitä mä teen? Pitää kai vaan päivittää sitä koko ajan. Kattokaa mun money, kattokaa mun money. 13 tonnia. 15 tonnia, noin vähän. Kattokaa nyt, mä saan 15 tonnia noin nopea, kattokaa. Yes, vihdoin! Ja nyt täältä saa legendari. Mä 15 tonnia. Aika paljon. Just kidding! Kattokaa! Level 14. Valia OP, mä oon valia hyvä vaan. Mä huijaa. Mä käytän mitään häkkejä, mä saan niinku ilmasta rahaa, koska no 200 kultaa sekunnissa. Tai siis ilmasta kultaa. No niin. Kattokaa tää hauski juttu. Wii! Oh my god! Kata. Tää lauto on mitään. Oh my god! Mä vaan vedän puuskille. Se on 20 tonnia. Tätä mä ois ollut 20 tonnia, mutta toi maksimäärä, et mä oon saanut eniten. Kun paljon maksaa 1000 kultaa, et saa yhden, okei. Ei oo paha. Mä haluun. Pois. The Winmac. Pakko ottaa. Pakko toi on ottaa. Olisko... joo, snipu. Okei, okay. Vähän vaan ammuksi ostetaan niin... Niinku legit ammuksen maksaa 30 kultaa. Niinku legit... Kattokaa nyt, en mä edes menetä yhtään. Mä voin vaan ostaa lopu.
Ai mä voin enää ostaa. He. Mä ostan kaikki vaan 1000. Ostan kaikki 1000, kattokaa. Kattokaa tälleen, kattokaa. Kattokaa nyt, nää menetään yhtään mani. Okei, menetän mä vähän. Okei, kyllä se vähän näkyy, että mä menetän, mutta... Kattokaa nyt mun luoteen, niinku legit, mä en menetä melkein mitään. Otetaan vaan 1000 kaikki, niin sitten tää on ihan GG. 12 luotia vaan. Tähän on overkin, kattokaa. Toi selkäde leestä. 100 minuutin video tulee taas. 97 minuuttia on, jos se riimannut. Sun kannattaa tulla tänne pelaan. Ei sit vaan snipuutio. Kattokaa, mulla on 1000 luotia jokaisessa. Mä näin, kun mä menetin vähän kultaa tossa. Kattokaa vaan mun kultaa, mulla on jo noin paljon. Se on GG! Kattokaa. 1000, 1000, 1000. Mä oon vähän jumissa. Se on seuraava päivitys. Haloo. Haloo nyt peli. Mä oon voittanut. Kai täällä ois päivityksiä enää. Vaan kun mä menen joka tänne uloski. Ei mitään. Vaikka nääkin tässä yrittää ampua mua, ei mitään, kun mulla on 99. Kattokaa, jos mä reloadaan, kattokaa. Sit kun mä ampun vähän pari kertaa. 99. Ahaa. On 32 000 näitä, eli 32 000 euroa. Eiku, missä on uusi päivitys? Mä oon mukaan voittanut tän pelin jo. Olipa lälly. Onko mä oikeesti voittanut tän pelin? Mä oon tosi lälly. Voit vähän näyttää missä se on. Täällä, 30 tonnia. Oh my god, me saadaan money! Me ollaan uuden levelin. Kuulekin, kattokaa mun rahaa. Kattokaa mun rahaa. Se on GG. Joo, päivitetään vaan. Oh my god, mulla ei oo edes rahaa tarpeeksi. Miten mä en ottanut sitä? 25 tonnia. Okei, joo, kattokaa mun mania. Kuinka paljon se maksoi? Ah, shit. Paljon... 6 tonnia, hyvä. Kattokaa. 1000 euroa sekunnissa, niinku jos mä nää laitan. 1000 euroa siis 10 sekunnissa, jos mä nää... Niinku, kattokaa nyt, kuin iso tää mun base on. Tää on tosi hauska, kannattaa tulla tänne. Kattokaa, miten mä liityin niitä siihen. Ja tuolla ylhäällä taitaa näkyy, kuin paljon mä oon käyttänyt mun kultaa, eli 368 000. Ja aika paljon. Eik pum! Hei, en yksin. Oh my god. Tää näyttää kyl tosi makeelta. Sata 1 minuuttia! Let's go! Yhdestä krystallista 10 euroa. 1000 on joku 100 tonnia. Legit.
peli. Pam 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 pam. On really getting better when I don't do get that. Na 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 na. Mennään tappaan botteja, ei mua kiinnosta. Mä olin ihan hyvä. On kultaisia aseita. Yks otti. Okein. Okay. Mä paljon damagea tää tekee päähän. 303! What the hell? Skuale! No, 121. Ilman päähän. Se on aika hyvä. Ei katsotaan, mä vedän nää kolme tyyppää päähän. Okei, mä vedin yhden. Oi, näin saa kuolla, niinku sillä mä en saa. Tän. I'm feeling good, I'm done. 36,000. Ehkä se on level 19, niin siis mä näin tarvii enää päivittää. Mä en jaksa päivittää tätä bottia, kun mä haluan päivittää jotain muuta samaan aikaan. Toi botti kyllä hyvä, etkä kun se näyttää noin hieman. 3500, eiku siis 30,500. Eiku 35,000. Mä en osaa puhua. Onks mä heitä? Leki mä heitä mun rahat. Mä en halua, jos noi katoo, niin sit mä oikeesti. Se on GG tälle pelille. 100 euroa vaan, 100 euroa noin helpolla. Niinku, sunkin kannattaa tulla. Näittekö mitä, jos ne muistatte nyt miten mä menin, niin sit, jos voi laittaa respawn, niin. Mut ei kannata, mä en tiedä mitä se tekee. Ehkä se tekee niin, että laittaa niinku, että alkaa alusta, niin joo. Se yleensä tekee niin. What? Mitä mä just tein? Siksi mä just sen. What? Oi hyvä, että on tolleen. Ja minä. Ei. Please, ootte vikapäivitys. Ahaha, 40,000. Tota nyt olisiko täällä vielä jotain päivitys. Miksi toi botti pitää päivittää noin paljon? Se on level 19 jo. Kattokaa nyt, kuinka makee se muuten on. What the fuck? Sun kiete. Mennään tappaan sillä aikaa näitä. Ja kerätään noita juttuja. Me saadaan eurosekunnin. Tai siis niinku. Niin jos sais. Niin. Tai se on mitä saa 250 noin match. Saat HP:tä aina kun sä tapaat yhden. Niin sä annat niinku tappaa. Joo, näittekö tossa nipun? Mä vaan olin silleen. Näittekö nyt toki? Ottakaa tää insane nipu päähän. Hei, mitä sä teet? Ottakaa no scope! Mä tapan tää nyt yhden. Nipu! La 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 la. Niin joo. Vaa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 
maailman toiselta puolelta. Silleen, että kun sä tähtäät jotain pelaajaa tälleen, kattokaa, niin sun kannattaa olla aina lähin, niinku, että sun kannattaa olla niinku snipu. Sitten voi vaan niinku alkaa ampua. Sitten sä katot, että se pelaaja menee siihen, niin sä voit ampua jollain toiselle sitä pelaajaa. Mut minne se kuoli oikeesti? 40 minuuttia. Minä saan ton. Ja mulla on jo 17 on millekin. Mä en tiennyt, että mulla on... Oh my god. Vieläkö pitää? Tää on onks se kameraman? 5000. Miks tää peli tekee? Mä en voi vaan päivittää, kun mä haluan päivittää noita kristalleja. Tai mitä ne ei edes ole.
Okei, nyt aloittaa. Grindaan. Pom. Grindataan. Nyt alkaa grindausmoodi. Kattokaa. Grindaus, elikkä niinku, et sä keräät juttuja. Mä nyt kerään rahaa. Tää on, tässä näette. Pam. Auttako nähä? Auttako mulla, että mä pelaan klikkauseja niille, että mä en puhu. Okei, mä voin tehdä. Mä teen hetkeks tänne, mä en puhu. Eli joo, niin mä en puhu. Okei, joo, me saatiin vähän paljon rahaa. Ja niinku, jos sä meet vaan tappaan zombei, niin sä saa niinku rahaa paljon. Joo. Mennään ostaa. Jatkaan. Yes! Ei, miksi? Se oli 55 000 kultaa. Jotain muuta vois päivittää nyt kristalleja vai? Niinku oikeesti. Jaa, mitä? Mit? Crystal generate, yes! Mä olin silleen, mitä, mikä toi on tuolla? Mä olin silleen, mikä toi on tuolla? Sit mä olin silleen, ai sua toi, sä toi, mikä tää on? 30 000. Se on kristall. Kristalleissa on 10 euroa niinku yhdestä kristallista. Mikä on oikeesti aika OP vai mitä? Okei, mä haluan heittää. Mä vaikka menee tänne. Ilain maassa, tänne köyhä. Ei ole. Ei kun on näin. 25 krystallia sekunnissa. Liian häkätty. Sit kun mä saan 1000, kattokaa. Legit 300. Saatais tostakin joku aika monta paljon rahaa. Kattokaa legit. Kattokaa 500. Jos mä lasken, ottakaa 1000. Se olis 10. Tää oli 110 000 euroa mun mielestä. 1000 tommosta. Oh my. Se on 10 000, let's go. Marrikas. Mun ei tarvii enää käyttää tää puurin. Mä en tarvii sua. 30 000 kultaa mennessä. Kattokaa nyt tätäkin, mä ostan tästä. Tälleen boom. Me saadaan 1000 siitä aina. Siin me voidaan vaan ostaa, niin nyt me saadaan 50 kristallia sekunnin. Joka nyt on ihan liian OP. Ja 3 minuuttia, niin me saadaan joku surprise. Joku juttu. En mä tiedä mikä. Joku yllätys. Tois on niinkikin. 55 tonnia. Kyllä me saadaan toi vai mitä. Kattokaa nyt tätä basea. Tässä on tämmönen. Sitten kattokaa meidän bottia. Niinku se on tommonen. Mä halusin kristallei sen takia, koska no niissä on tosi paljon rahaa. Ja kannattaa nääkin myydä joskus. Nääkin. Että saat sit kuitenkin rahaa.
Kaikki nyt haluaa rahaa vai mitä? Kaikki nyt haluaa rahaa. Kaikki nyt haluaa money. 60 tonnia, let's go. 60 tonnia maksaa. Ohoho, toi on magee. Sä päivittää jotain. Katsotaan kuin nopee mä oon. Miltä tää kristalli näyttää maassa? Oh my god! Kattokaa sitä! Kattokaa! Mä en halua muuten menettää sitä. Ja paljon makso? Oliks se jo 60? Joo. Joo. 500, 500, 500. Kattokaa tää. Ei mitään. Oh, 40! Näittekö nyt kuin nopea mä saan? Ja mulla on vielä noin monta, niin mä saan ilmaiset 10 tonnia täältä. Kattokaa näin. Melkein 10. Tai oli se ainakin 10. Sitten me saadaan tästä näin. 60 tonnia. Peli tekee näin niinku halvaks nää. Mut on ne myös kalliitakin. Niinku, kattokaa ne mun mania! Ja sen kun mä ostan, kattokaa. Sen kun mä ostan, kattokaa tätä. Tos tulee 1000 euroa joka sadasta. Niistä joo. 2 sekuntia niin on 1000 euroa, niinku, kun mä ostan niinku 2 kertaa tän. Kiki! Tämä, oh my god! 200 000 palkinnosta! Jossa, wow! Kattokaa mun rahaa! 200 000! Sain tos palkinnoks 200 000! Ja nyt mä käytän ne kaikki. Tänne tää niin pelottavaa mun vagielta! Kattokaa nyt totakin! Kattokaa ja sitten pum. Tuo on OP. Teidän kannattaa pelata 40 minuuttia, niin sä saatte ihan sikana rahaa. Eiku oikeesti. Oikeesti! Mulla on melkein 10 000 euroa saa. Kuinka paljon se muuten maksaa? 20 tonnia. Aika halpa. Kuva sanon. Koska se on. Mitä? Mullahan on melkein se jo. Mitä ihme? Kattokaa nyt 20 tonnia. Noin no. Mä oikeesti taas päivittää jotain muutakin. Niinku, tää on vähän tylsää, kun en mä voi päivittää. Mitään muuta kuin tota bottia. Mut mä haluun kyllä ton botin nyt ainakin levu. Level 30. Ihan vaan level 30. Ihan vaan. Oikeesti level 30. Kuinka paljon se muuten maksaa? Aa, 85 tuntia. Kattokaa nyt, kuinka paljon mua. 50 kristalli on ihan liian hyvä vai mitä? Niinku oikeesti. Oi. Kattokaa nyt 50 000! 25 tonnia vaan. What? What? Onks ketään mun kaveri paikallaan? En, tässä on mun katselija paikalla. Ainakin. More options, invite to party, join party. En mä nyt. Oh my god! Mä en tiedä mikä levu mun katsojalla on, mä haluaisin nähdä. Mä jaksan mennä pelaamaan. Oho, mulla on jo aika paljon. No nyt me saadaan joku.
60,000 kultaa. Niin saa tommosen määrityksen. Tosi paljon rahaa. Se on aika helppoa. Vai mitä? Vai mitä, että se on helppoa? Koska kattokaa mun rahaa jo, katsokaa. 60,000 on helppo saada, jos on niinku tämmönen, miten mä saan rahaa. Jos on saa näin paljon. Pääsikö? Ei ihan. Ottakaa hetki. Nohoho, okei. Okay. Mä pääsin sinne. Kymmenen kristalli on niinku legit 100 euroa. Sit 60,000 vaan. Niinku ei ole paljon vai mitä. Niinku kattokaa nytte. Kattokaa nyt tää maksimimäärällä. 400 kultaa sekunnissa. 90 tonnia. Aika pähää. Tuleekin tää aika vähän. Niinku legit oikeesti mä tarvinko vielä. Voi pieriä. Oikeesti mä voitan tän pelin kohta. Tässä on joku level 100. Se level 100. Vai oliks se nyt 1000? Miten niin mä oon blokannut tän? Kattokaa, miten mä... Kattokaa! Sä sanoit, että en mä blokannu sitä. Siis mä otan sen unblock. No kattokaa, sä sanoit, että se on blokattu. Tää on Xbox Livellä. Oh my god. Legit, mulla on jo 80 tonnia. Kattokaa nyt, että olemme... Okei, 10,000 tai ilmasta euroa tossa. Kuitenkin 10,000 euroa ilmasta. Legit, kattokaa, mä haluan uudelleen 100 tonnia. No kattokaa, 100,000. 100,000 euroa. 90. Tässä on aika huonosti niinku raha, niinku XP:tä. Kyllä sä saat. Mennään johonkin toiseen. Vaikka tää oli hauska. Niin mennään johonkin toiseen. Mä kuolen. No, mä... Tikon. Tykkä mii. I'm a better than me. Niin ei täällä. Come to me. Tee se nyt! YouTubessa pitää tilata! Twitchissä pitää seurata! Sun on pakko. Sun on niinku ihan pakko. Niinku... Mullekin on 67. Video on aika paljon katselukertoi kyllä. No on niissä aika vähän niinku 6 katselukertaa, mutta no, on se aika paljon mun mielestä niinku yhdelle päivälle. Täällä on skydivata. Okei, tuu tähän mappiin. Laita toi ja noi viiva. Tähän kleimaa tän. Sitten saat rahaa ja... Joo. Miten mä saan rahaa?
että... Saanko mä 10? Aa, 10 sekkaa. Joo, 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 joo. Mulla on 100. Mitä? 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 Mä en ympärä saa. Otan eri. Oh my god. Tää pitää... Ei, mun ei pitänyt ostaa tota. Mä yritin mennä varovasti tänne kohta. Laittaa mut tänne, eikö se laittaa mut tänne? Okei, minne tää nyt oikeesti johtaa? Mulla ei oo HP tai eli mun on niinku... Mitä nää tyypät on? Nää mä haluun tappaa. Ai joo, nää on mun fanne, hei joo! No niin, mä oon tässä jouskari taas. Ah, miksi ne lähti? Nää mun kamuja. Oikeesti. Mä en enää mun... Kattokaa kun... Kattokaa tota karttaa. Kattokaa tota karttaa kun mä kävelen. Kattokaa kun mä juoksen. Kattokaa tota karttaa legit. Kattokaa. Mulla on vähän rahaa tässä. Mikä tää vaan? Mä en menettänyt noita. What? Ei täällä on, kattokaa vähän mun maan juttua. Ai joo, mun pitää ottaa nää pois täältä. Joo joo, mä saan rahaa. Joo, kattokaa. Joo, mä en tajunnu, mä en tajunnu. Ota nyt merkki. Mä vaan äkki otan nää pois täältä. Saatko sä 10 XP:tä? Saat 10 XP:tä, mikä on aika paljon. 10 XP:tä vaan, jos näin. Joo, tässä kestää ikuisuus. Tässä on sit paljon rahaa. Okei, typpää. Ja minne mä menin? Voinko mä mukaan heittää? No hei joo, what up bro, what up bro, what up bro? What's up dude? 14. Ai mitä, ei mitään. Tää näytäkin aika hieno. Ai kattokaa jouskari! Let's go! Jouskari on siinä! Ai joo. Kun en mä halua ottaa. Mä otin ne pois, kattokaa. Sit sinne syntyy uuden. What? Tulkaa tähän, mä... Joo, kattokaa, sinne tuli lisää. Viisi euroa sekunnissa. On se siis... Oooo! Tää on magee, tää on magee. 4500... Otetaan toi 4500 juttu. Mä näen siellä aikaa kattoo, mitä täällä tulee. Onko nyt 5 euroa sekunnissa, aika hyvä vai mitä? Tuolla näkyy tuolla alhaalla. Täällähän se tyyppä on. Mitä jätkää? Mitä jätkää? Moi, ootteko tilannut mun kanavaa ja seurannut Twitchissä? Niin? Ai ootte? Joo, te ootte parhaat. Sinne menitte. Oh, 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 oh
English polski. Oh my god. Kattokaa mun, kattokaa nyt tää. Laitaa englantia. Englantia on paljon parempi. En mä nyt tota kieltä ees osaakaan. Kattokaa mua. Mä oon 30 huumaa niin lähellä. Tossa. Mä haluun näitä fun! Mä haluun tämän, mutta kun mä tosi lähelle mä saan tämän. Se on hyvä, mä haluun. Haluun tämän, se on niin paljon, se on niin hyvä. Never gonna give you up and let you down. Ai ne oli näin, mitä? Level up! Mitä ne level uppasin? Joo, älkää nyt hurratko siinä Midas ja Defaultskin ja niin kai. Onko se vaan 5 € sekunnissa enemmän? Oikeesti, pitiks mä ottaa näin kauan tuohon? Eikä mä ottaa noin paljon tuohon?